No niin, ihmiset, hyvät katsojat, kylänmiehet ja sukulaiset. Samuli on nyt tiedemiehen innolla vähän pureutunut tähän virukseen ja erilaisiin sen tarttumismekanismeihin ja muuhun tämmöisiin varautumistoimenpiteisiin hiukan tarkemmin. Eli tämä ei ole nyt varsinaista koronapäiväkirjaa, vaan tämä on nyt ekstra. Ekstra sisältö. Joo. Meillä on tässä paljon kaikenlaisia kemikaaleja, mutta ensin niin teema oli, että miten se tarttuu. Ja tämä on siis aika lopun perin ihan yksinkertaista ja maalaisjärkistä hommaa. Koronavirus tai yleensäkin monet tämmöiset tarttuvat taudit, ne eivät mene ihon läpi. Eli ihokontakti on ihan ok. Sitä ei niin kuin pääse läpi mitään tuosta noin. Ja se mekanismi, miten se niin kuin menee ihmiseen, on, että ihminen yleensä saattaa sen itse itseensä lukunottamatta sitä, että kävelet kadulla tai olet jossain vaikka sisätilossa, ja mä nyt tässä aivastan tälleen ja me ollaan nyt tässä enemmän kuin 1,5 metriä lähellä, niin silloin se tarttuu niin kuin pisaratartuntana. Ja sen täytyy mennä sun limakalvoille sille, että se menee johonkin ehkä jää iholle, ja sitten sä itse siirrät sen siitä niin kuin joo, suuhun tai nenään tai silmään ja, tai minne, mitä nyt kukin kaiveleekin sitten. Ja niin. No, limakalvoa sielläkin. Ja siihen nyt siitä on ollut puhetta paljon tuosta hengityssuojaimista, miten toimiiko ne vai ei. Ja käytännössä ne periaatteessa niin kuin ne toimivat. Mm-hmm. Eli hengityssuoja on ihan niin kuin ok. Mutta siinä on semmoinen, että se toimii niin kuin sairaalaympäristössä ja ammattilaisten käyttämänä huomattavasti paremmin kuin taas normaalin ihmisen käyttämänä. Ja siihen liittyy niin monia muita, että kun se hengityssuoja on tässä naamalla, ok, siihen tulee virus siihen suojaimeen, se suodattaa se ja siihen. Se on märkä ja kostea pinta. No siinä sen on ihan hyvä elää, se tykkää olla siinä. Yleensäkin virukset viihtyy viileämmässä kuin taas kuumemmassa, eli tästä se lämpötilaerokin on myös tämmöinen viileä ulkoilmakeli, on aika otollinen viruksen säilymiseen. Kuten elintarvikkeetkin säilyvät viileässä hyvin, myöskin nämä säilyy viileässä. Aivan. No nyt se koppa, mikä tässä naamalla on, niitähän jotkut hädissään tehneet jopa rintaliiveistä, niin kuin siinähän on semmoinen tää, niin se menee tuohon noin. Mutta se jää siihen, ja sen jälkeen kun saatat pois sen naamalta, niin se on sun sormissa. Ja sen jälkeen se on hyvin lähellä tässä, jos se sormi, kun sä otat sitä pois tai jotain, niin se on aika lähellä suuta ja se tartunta tulee sitä kautta. Mm. Ja on havaittu tutkimuksissa, että parempi on niin päin, että kun sinä itse olet sairas, niin se estää, että se ei leviä ulospäin, koska se sitoo sen, jos se yskit tai muuta, niin se sitoo sen uloshengityksen. Silloin se toimii ihan ok. Ja muun muassa sairaaloissa ja hammaslääkäreissäkin, niin niillä on sellaiset suusuojat tämmöiset, mitkä on hyvin väljät, että sieltä pääsee ilmakin menemään ohi, mutta se toimii ja sen tarkoitus on se, että lääkäri itsessään, vaikka hammaslääkäri, niin ei vahingossa pärski mitään potilaan päälle. Näin päin se on tarkoitettu toimivaksikin se asia. Mm, mm. Ja siinä ehkä tämä kiinalaisten ilmiö, että niillä on aina hengityssuojaimet päässä, niin se on tutkittu sitä asiaa, mutta sillä prosenttilukujakin asiasta, että se hengityssuojaimen käyttö normaaliolosuhteissa vähentää noin ehkä 10% alle sitä tarttumis. No vähentää tartuntaa 10%. Mm. No sitten mennään siihen käsienpesuasiaan. Ja anteeksi, niin. Eli siis miten nämä nyt sitten, onko nämä nyt vitsejä tai jotain tämmöistä, kun leviää pitkin nettiä, että just tosiaan näistä rintaliiveistä voi tehdä tämmöisen oman hengityssuojaimen, niin onko sillä nyt sitten asian kanssa mitään, onko siitä mitään hyötyä? No siitä ei ole oikeastaan sinällään mitään hyötyä, että se hengityssuojan pitäisi heittää heti pois, kun sitä on käytetty, niin. Saada se tuosta naamalta irti, ettei se yhtään pölise tai muuta silleen, ja saada heti se roskiin, ja sitten taas ottaa uusi. Aivan kuten lääkäritkin käyttävät sitä, että se on aina kertakäyttöinen ja uusi saman tien. Aivan. Ja toki siinä tilanteessa, että monesti ihmisillä on ajatus, että se suojaa heitä, mutta se tarkoitusperä lääketieteessäkin on alun perin se, että se suojaa potilasta. Just eli näin. Tässä tulee tämmöinen virheellinen ajatus. Se kyllä oikein käytettynä suojaa jonkin verran, mutta tähän liittyy tämä käsien peseminen. No niin. Ja nyt mennään siihen käsien pesemiseen. Eli se on erittäin tärkeä asia, koska ihminen koskettaa keskimäärin, joo, esimerkiksi tällaista, voi käsien pesemisessä käyttää
tai sitten on käsidesejä ja alkoholipitoisia. Mennään vähän myöhemmin siihen, miten se poistuu se virus, mutta nyt tähän tartuntaan. Eli jos mä nyt kosketan jotain ovenkahva, tuun kaupungilta himaan, on siellä hypistellyt erinäisiä tuotteita vaikka kaupassa tai jossakin, ja avaan oven, vedän ovenkahvasta oven auki, menen sisälle, pesen kädet, ok. Virus, käsissä oleva virus poistuu, kun se pesee, ne saippua hajottaa, jopa tappaa, tai sitten ainakin se huuhtoutuu viemäriin. Ja sillä saippualla ei ole merkitystä, minkälaista saippua se on, kunhan se on vain saippua ja se vaahtoo. Ja hyvä käsienpesu, että se hierotaan joka paikkaan käsin tähän näin ja mahdollisesti vähän isommallekin alalle. Pestään huolellisesti muutama 10 sekuntia ja huuhataan pois ja kuivataan. Se on hyvä juttu näin. No, sehän jää siihen ovenkahvaan, kun sä oot tullut himaan. Sitten sen jälkeen vaikka ajattelet, tai esimerkiksi minä, että mä käyn nyt röökillä ulkona ja menen tupakalle ulos. Ja siellä nyt ensinnäkin on siellä ulkona ja otan sen sytkärin, mikä mulla on ollut kaupungilla mukana. Mä niillä viruksilla käsillä hypistetään sytkäriä, otan sen, sytytän röökin, pistän sen pois, ok. Mulla saattaa olla jo siinä vaiheessa taas virus kädessä. Ja sen jälkeen tuun sisälle ja otan sitä ovenkahvasta kiinni. No jos ei siihen äsken tullut virusta siihen ovenkahvaan, niin nyt saattoi tulla uudestaan lisää. Tai jos siinä äsken jo oli, niin nyt se on taas mun kädessä. No niin, ja käsienpesulla. Tätähän ei yleensä tehdä, että niitä pestään monta kertaa. Ja tämän takia tilastollisesti käsienpesu vähentää noin 25% muistaakseni. Täytyy luntata. Joo, 25% tartuntaa. Eli se käsienpeseminen ei ole mikään sinällään autoaksi tekevä juttu, että pesee vaan käsiä ja mitä ei tapahdu. Mutta se on vaan noin 25%, eli sen saa uudestaan käteen aina. Eli tämä liittyy tähän karanteeniin nyt. Ja meidän pitäisi ajatella niin kuin näkymättömästi tämä asia, että mitkä asiat ovat niitä, mihin se tarttuu ja mitkä tulee. Samaten ostokset ruokakaupasta, siellä on hirveän paljon paketteja, pintoja ynnä muita, missä on tätä kaikenlaista pöpökantaa ja sieltä se tulee. Ja nämähän itse asiassa pätee kaikkiin muihinkin kausiflunssiin ja tämmöisiin. Niin kuin mekin tiedetään lapsiperheessä, miten ärsyttävää se oli aikanaan, kun päiväkodit ja muut tämmöiset ja näin. Kyllä. Ja tuosta on semmoinen tutkimus tuosta asiasta, että kauanko tämä nyt sitten niin kuin viihtyy. Tulikohan tämä nyt tarpeeksi selvästi, miten se tarttuu tässä esiin? Tuliko sulle nyt selville tämä asia? Kyllä. Eli kyllä, ihminen itse vie sen suuhunsa. Joo, ja sitten oli se 1,5 metrin. Täällähän nyt on ollut silleen, että täällä noudatetaan jo yli 2 metrin välimatkoja. Mielellään, jos on tilaa, niin enemmänkin. Että se niin kuin, vähentää tartuntoja. Ja mielenkiintoista tässä nyt on se, että kauanko se säilyy nyt siinä pinnalla. Jos mulla on tämä ovenkahva tässä ja mä oon sitä hypistellyt tai toi sytkäri, niin kauan se säilyy siinä. Ja se riippuu siitä, minkälainen se pinta on. Ja nyt pehmeät pinnat näyttävät siltä, niin kuin tutkimuksen mukaan. Mä tuossa kahlasin amerikkalaisia tutkimuksia, eurooppalaisia tutkimuksia tästä. Ja tämä on verrattavissa tuohon aikaisempaan SARSiin muun muassa ja muihin koronaviruksiin. Niin pehmeillä pinnoilla se säilyy hyvin huonosti, mutta kovat pinnat sitten taas pitää pintansa, virus pitää pintansa niissä pidempään. Mulla on tässä faktaa tästä asiasta. Tämä virus pystyy olemaan elinkykyisenä ilmassa jopa 3 tuntia. Et jos se vaan pysyy leijumassa jossain niin kuin ilmassa, niin se on niin 3 tuntia siinä sinällään. Eli voiko olla siis niin, että kun nyt kuitenkin on täysin mahdollista käydä lenkillä siinä, ainakin täällä Berliinissä, voi siis käydä siinä ulkona kävelemässä tai juoksemassa suht lähellä sitä omaa kotipaikkaansa, niin jos 10 metriä sun edessä kävelee joku ja se yskäsee ja sä menet siitä ja satut jotenkin nyt sitten hengittää sitä, niin voiko se näinkin tarttua? Kyllä se voi tarttua näin, mutta se virus on sen verran painava, tai se itse virus ei ole kauhean painava, mutta sitoutuu aina vesipisaraan. Että se ei niin kuin oikein itekseen se ei sille ole niin, siipiä. Sitä just niin kuin mä tarkoitin, niin, että niin, jääkö se siihen vaan. Jos on sopivasti tuulenpuuska tulee siitä, niin se leijuu sen ilmassa. Ja tämän tutkimuksen mukaan se voi jopa 3 tuntia elää siinä ilmassa. Se vesi varmaan saattaa kuivua pois, tai en tiedä tarkkaan, miten tämä on tehty tämä tutkimus. Kumminkin sanotaan, että se voi 3 tuntia elää ilmassa. Eli se on tosi pitkä aika, mutta se on sen verran painava, että se yleensä tipahtaa alas. Ja täytyy sanoa, että nämä tutkimukset kaikki nämä hieman poikkeaa toisistaan, koska varmaa tietoa ei vielä ole. Ei ole keretty tutkimaan hyvinkään tarkasti tämä asia. No sitten se elää niin kuin tämmöisillä kiiltävillä, tai tässä mainitaan nyt tämä kupari. Kuparihan on, kuparikierukkaa käytetään muun muassa naisilla, se aiheuttaa pienen tulehdusreaktion. Se on tavallaan desinfioiva, tai tämmöinen steri, mikä se oikea sana olisi. Kumminkin semmoinen, niin kuin,
Se ei ole ihan niin kuin hopea, mutta kumminkin hopeahan on aika puhdistava aine. Mutta kuparin päällä jopa 4 tuntia, tämmöisessä pehmeissä paperissa ja pahvissa jopa 24 tuntia, eli vuorokaus. Eli nyt kun mulla on tämä paperi tässä, jos mä nyt tähän on saanut jostain sen pöpön, niin sitten se on niin kuin vuorokaus vielä saattaa olla tässä paperissa. Ja sen jälkeen kun mä sitten taas paan sormia suuhun tai jotakin kaivelen nenääni, niin sitten se on siinä. Eli tarkoittaako tämä nyt esimerkiksi sitä, että kun me käydään kaupassa, ja ostetaan sieltä semmoinen paketillinen riisiä, niin se on saattanut vuorokauden, se voi elää siinä, kyllä, siinä riisipaketissa. Tai jos tulee kotiin vaikka postipaketti, niin sama juttu kuin vaikka sillä postimiehellä, naisella on hanskat kädessä ja se ojentaa sulle sen paketin niin, ja saatat sen vastaan. Niin jos sitä on koskenut joku, jolla on virus 24 tunnin sisään, niin sä saat sen. Jos siellä on lajittelukeskuksessa joku siihen pärskinyt ja se on siinä, se on mahdollista. Ja sitten vielä nyt viileässä, nyt kun kevätkausi on viileitä, niin se säilyy pidempään. Eli jos olisi niin kuin hellekausi ja kesä, joka monesti mielletään, että hellekautena kaikki pöpöt elää paremmin, mutta se ei mene niin, se kuolee lämpössä nopeammin. Et se ilmeisesti johtuu kuivumisesta tai jostain, en tiedä. Mutta näin. Että se on mahdollista. Ja tuossa ehkä jos haluaa oikein tarkka olla, niin kun kaupasta tuo tuotteet himaa, niin antaa niiden olla siinä sen vuorokauden vaikka. Niin se vähenee se viruspitoisuus tosi paljon. Ja. Tarkkaa tietoahan tästä ei ole, että saako yksi virus kappalemääränä aikaan jo ihmisellä sairastumisen, vai pitääkö niitä olla nyt sitten niin kuin tietty määrä vaikka 4 millillä. Että siitäkään ei ole tietoa. Mutta ainakin se vähenee, kun ne on koskematta sinne, se vähenee se määrä ja tartuntariski pienenee huomattavasti. No sitten mennään vielä näihin eri materiaaleihin. Tämä on aika mielenkiintoinen. Teräspinnalla, niin kuin ruostumattomalla teräspinnalla itse asiassa, niin kuin tiskipöytä on tai ovenkahvat on monesti tämmöistä, saattaa olla, tai kromia, niin 72 tuntia. Oho. Eli se on, niin kuin, se on jo, se on aika pitkä aika. Se on jo. Eli jos näitä miettii siitä julkisten vessojen ovenkahvoja, niin se ihan varmasti on se virus. Jos ajattelee, että meillä on niin kuin 10% väestöstä tai 20% tai jotenkin sitä on hirveän vaikea sanoa. Ja niistä, ketkä kulkee, niin se on aika, vessassa käy varmaan 1000 vaikka 2 tunnissa tai jotain. Niin, tai julkiset kulkuvälineet. Julkiset kulkuvälineet nimenomaan. Otat bussiin ja se vähän heilahtaa siinä, sä otat kai niin kuin semmoisesta tolpasta siinä kiinni, tai metrossa tai raitiovaunussa. Yllättäen meneekin roska silmään ja sitä pitää ronkkimaan, niin se oli siinä taas. Ja ihminenhän lähmii yllättävän paljon. Siis oli pari eri tutkimusta, jossain sanoi, että 7 kertaa tunnissa ja jossain sanoi, että 24 kertaa tunnissa ihminen koskettelee kasvoja. Kyllä mäkin näitä brillejä tässä nyt nostelen. Niin, ja heti kun mä sanoin tämän, niin mua rupesi kutittaa nenästä. Niin. Ja myöskin muovi on kuuluu tähän, että tämmöisessä kovalla pinnalla voi olla sen 72 tuntia. Tämä tutkimus on tullut tuosta MedRxivstä. Tämä on 11. maaliskuuta tehty. Ja tämä on The New England Journal of Medicine-lehdessä on julkaistu tämä asia. Voisiko tuosta laittaa linkkiä? Joo, voi heittää tähän alas taas. Sitten mulla on tässä muuta vielä tästä dataa, tästä näin, tai tämmöistä tietoa. Tätä on muodostunut tämä käsitystä, miten se elää ja muuta, niin näistä aikaisemmista SARSista ja MERSistä ja näistä. Ja siellä on havaittu jossain oikein kovalla lasi- tai muovipinnalla niin jopa 9 vuorokautta. Eli se on niinku ihan jäätävä määrä jo. Toi on huikeeta. Ja mä luulen, kun katsoo koronan levinneisyyttä, niin se on todellakin se että se, on niinku, se leviää todella nopeasti, niin silloin varmaan, jos ajatellaan, että mennään tämän viruksen ajatusmaailmaan, niin sillä varmaan kaikki keinot käytössä tässä näin, kun se on poikkeuksellisen nopeasti leviävä, ennenkuulumattoman nopeasti leviävä. Onko sulla tietoa, että tämmöinen ihan niin kuin kausi-influenssavirus, kuinka pitkään sellainen elää, jos nyt halutaan vähän vertailla? Joo, siis normaali tämmöinen influenssavirus nimenomaan voi elää noin 48 tuntia. Eli se on huomattavasti lyhyempi se aika, pari vuorokautta. Jos tämä elää, niin kuin saattaa olla, että se 9 vuorokautta on niin kuin nämä SARS ja MERS, mitkä on tähän verrattavia, niin se voi olla aika oleellinen tekijä, että se lisää sitä, että se näin nopeasti lähtee tuo käyrä nousu. Kyllä. Ja siinä se varmaan se oleellinen tekijä nyt siihen, itse asiassa tämähän on se vastaus
siihen, kun ihmiset kysyy, että miten niin tämä eroaa tavallisesta influenssaviruksesta. Niin, se on se nopeus. Eli minkä takia nämä kaikki varotoimenpiteet on nyt niin hirveän. Niin on. Se on se nopeus ja sitten sen viruksen sitkeys, miten pitkään se pysyy hengissä erilaisilla pinnoilla. Jos se tosiaan niin jossain ilmassakin kestää jopa 3 tuntia, niin, on. Niin tässähän se vastaus tulee siihen, että mikä ero. Joo, mä luulen, että 9 vuorokautta on niin kuin se ihan, se on otettu, että se näinkin voi käydä, että se nyt ei välttämättä tarkoita aina käy niin, mutta. Ja nyt sitten niistä hanskoista, kun jengi haluaa käyttää hanskoja, niin tämmöiset kumiset kertakäyttöhansikkaat tai tämmöiset, niin kuin, ne on aika huonoja, koska se ei okei, se virus ei pääse iholle, mutta okei, se voi olla iholla, ei se sitten tartu mihinkään, se on niin kuin ihmisen iho on niin hyvä suojus kaikenlaiselle ulkomaailmalle, että siitä ei tule mitään läpi, ellei nyt ole haavoja. Ja nyt se hanska on se ongelma, koska sä voit pestä kädet, mutta sä et pese niitä hanskoja. Ja sen jälkeen ollaan siinä kusessa, että niitä onkin niitä käytettyjä hansikkaita tai jotain, ne otan noin muun hanskat, mä käytin niitä eilen, jengi vetää hanskoja päälle, missä on niitä viruksia. Mm. Ja se leviää siitä, ne pitäisi heti heittää roskiin ja niin, että et koske niihin pintoihin, ja sen jälkeen pestä myös kädet. Ja nyt ollaan siinä asiassa, että se hanska on hyödytön. Paitsi että jos sulla on semmoinen karvanen villahanska tai tämmöinen niin kuin neulehanska, niin siinä se ei elä kauaa. Et siitä voi olla ihan hyötyä oikeasti. Sitä ei ole tutkittu, mutta se näyttää siltä, että tämmöiset niin kuin pehmeät hansikkaat, että tämmöinen kertakäyttöhanskakulttuuri, se on aika mitätön siinä hommassa. Sille ei saavuteta minkäänlaista etua siinä asiassa. Oikeasti. Joo. Mähän olen jo käyttänyt varmaan 4 viikkoa. Niin mä oon ollut kaupassa silleen, että mulla on neulehanskat ja Samuli on nauranut, tai siis että sä oot nyt sille asialle nauranut, vaan niin kuin hymyillyt sille, kun sit ollaan tultu autoon, niin mä oon tätä käsidesiä lutrannut siihen niihin mun hanskoihin. No se on juuri se oikea tapa, eli ne hanskatkin pitää pestä. Niin. Et siinä, ja totta kai tämmöinen hanskojen käyttö vähentää muiden kulkutautien, siis flunssien ja muiden, koska niitä on liikkeellä nyt samaan aikaan. Ja se huono tilannehan on se, että ensinnäkin päälle ihan joku normaali flunssa tai joku nuhakuume siihen ja sitten vielä niin koronat siihen, niin siinä voi olla vähän jo pari tautia päällekkäin, niin se voi vähän heikentää tilannetta. Se voi olla kropalle jo aika raskasti. Kun nehän ei toisiaan välttele, että ne on niin kuin ihan kavereita keskenään. Niin, vähän sukulaisia kuin ovat. No siinä tuli ne hanskat käsiteltyä nyt sitten tuossa noin. Ja, lämpötila. Kun mennään tähän, että mikä tuhoaa sen tai mikä siinä on, että miten tämä saadaan tuhottua, niin ensinnäkin lämpötila on semmoinen, että kun tässä sanotaan amerikkalainen tutkimus, että ne ei ole kovinkaan aktiivisia sen jälkeen, jos lämpötila on yli 86 astetta. Eli suomalaiset, sauna on hyvä asia, vaikka se auttaa vain ulkoisesti, mutta kuitenkin en usko oikeasti, että voisi olla kuin ehkä promille merkitys olla sillä saunomisella. Mutta, ja, mutta hei, kaikki on aina kotiin päin. On. Koska saunominen tekee myös henkiselle hyvinvoinnille, lihaksistolle ja muille asioille hyvää. Kyllä. Ja ne kaikki edesauttaa sitä immuniteettisuojan vahvistamista. On, ja saunominen laskee verenpainetta ja se vähentää verensokeria ja kaikkea tämmöistä. Tuli ihan muuta kautta tietoa, mutta sauna on hyvä asia, se on niin kuin hyvä juttu. Ja sitten nämä desinfiointiaineet. Saippua ja yleensäkin saippua. Saippua on tosi hyvä. Tässä on tämmöinen rekvisiitiksi tämmöinen läjä, missä on täällä on meillä niin alkoholipitoisia. Täällä on jopa Suomesta salamariakin tuossa noin ja fairia, kaikenlaista tämmöistä näin. Kaikki, minkä alkoholipitoisuus ylittää, nyt mä lunttaan täältä, niin yli 60%. Täällä sanotaan, että 61-71% etanolia tai 0,5% vetyperoksidia, 0,1% klooria olevat liuokset, ne toimii siinä, ne vähentää tehokkaasti. Esimerkiksi tällä dry ginillä tai koskenkorvalla, ihan turha lähteä desinfioimaan. Hyvän mielen siitä saa, varsinkin jos suuta koittaa desinfioida, mutta ei riitä prosentit. Se on 40, ei kuole. Joo, eli sitten täytyisi olla. No siinä on ihan joo. Se on spriitä. Tämä on pirtua siis oikeastaan. 94%. Ja toi on, mä en tiedä saako Suomesta, mutta täällä toi maksaa 1,5 euroa pullo. Se on tarkoitettu puhdistusaineisiin puhdistamiseen ja sitten myös vaikka lamppuöljyksi tai tämmöisen niin kuin johonkin fondue-keittimeen toi noin. Mm. Suomessa taitaa olla tuossa Spring kanssa vähän niin ja näin, kun, tai Pirtun kanssa kuin siinä. Mutta hei,
Bensa-asemaltahan saa esimerkiksi laimentamatonta tuulilasinpesunestettä, lasolia, ja muistaakseni sen alkoholipitoisuus taisi olla yli 60. Halpaa ja hyvää. Mm. Sillä kun lähtee sitten, mennään vielä saippuihin takaisin. No ihan normaalit saippuat, käsisaippua, ja sitten meillä on täällä jotain kloripohjasta tämmöistä. Tässä on sitä hypokloriittia, eli natriumhypokloriittia, desinfioi kyllä hyvin pinnat. Ja sitten on erilaisia, totta kai kun tekniikan ihmiset on präkkistä, eli jarrujen puhdistusainetta tuommoista, se on hyvin tehokas liuotin, alkoholipohjainen itse asiassa tai tuommoinen ksyleenipohjainen, varmasti tappaa, hyvin tulee suihkena, näin. Ja raidia ei auta. Mutta se pullo on kuitenkin siinä. Ja sitten ikkunanpesuaineet myös. Monissa ikkunanpesuaineissa, kun katsoo sieltä takaa, sillä saattaa alkoholipitoisuus olla tosi iso. Ja sehän toimii. Siinä on saippua, että myös alkoholia ihan varmasti putsaa ihan todella hyvin. Pyykinpesuaineet on saippua, toimii kyllä. Eli saippua ja alkoholi yli 60%, kloori, mutta myös desinfiointiaineet. Tässä on pieni ristiriita siinä, että ei kannata nyt ihan ruveta klooraa koko kämppää, koska sieltä kuolee sitten niitä hyviäkin bakteereita ja pöpöjä. Tästä oli 90-luvulla hyvä esimerkki siitä, että rupesi niin kuin allergiat ja sairaudet lisääntymään, tietynlaiset hyvin vahvat ja ikävätkin bakteeri- ja viruskannat lisääntymään. Järki kädessä. Tuollaisella staffilla, kun viittiin putsata ovenkahvat ja sitten kaikki tämmöiset, niin kun ajattelee kovat pinnat, no onhan sitä ihmisellä mukana kännykkä. Se on siis aivan järkyttävä bakteeripesä tuo kännykkä. Sehän on ihan niin kuin ilman tätä koronakriisiäkin sitä. Niin, ja mä veikkaan, että kännykän mukana siis hirveän iso osa ihmistä kantaa sen koronahimansa, jos ei sitä kännykkää viitti putsata, eihän sitä yleensä koskaan putsaa. Mm. No, siinä on esimerkiksi hyvä tämmöinen ikkunanpesuaine siinä kännykän putsaamisessa. Sitten tulee, se toimii siinä näytön päällä hyvin ja tai normaali saippua, tuommoinen, sitä tietenkään uittaa kannata, mutta se on ihan hyvä, tai sitten niin, jotenkin silleen. Käsideseistä sen verran, on jostain syystä sattu kerran käteen, niin semmoinen käsidesi, missä ei ollut alkoholipitoisuus kuin 42%, eli tuommoinen reilu kossun verran, ja ei se toimi. Se on ihan, kun näähän, tämä ei ole pelkkää alkoholia, vaan tässä on kaikkia ihoa hoitavia rasvoja ynnä muita mukana näissä, niin se pitäisi olla sillä kattoon, niin kuin, no tässä on 70% etanolia. En tiedä paljon siinä on. Mutta niistä kannattaa tsekkaa. Se on ihan turha millään kosteusvoitella käsiään pyyhkiä. Se ei siitä lähde. CDC:n mukaan laimennettujen kotitalousvalkaisuaineiden teho on hyvä. Täällä sanotaan, että vähintään 70% alkoholia. Toisessa sanotaan se 62%. Ja voi valmistaa myös itse, jos sattuu olemaan raekloria tai jotain tämmöistä näin, niin heittää sitä vaan veteen ja tekee liuuksen sillä puhistaa. Eli tämä nyt oli pääsääntöisesti tässä tämä homma. Se tartuntaväylähän siis on niin kuin tosi moninainen. Mm. Ja kyllähän siinä, jos, niin kuin, jos tehokkaasti sen välttää, niin eihän siihen välttämättä sairastu ollenkaan. Vaikka sanotaankin, että paljon täällä Saksassa oli, sanottiin, että ihmiset tulee sairastumaan, miten iso prosentti. Merkel sanoi silloin joku aika sitten, että 70%, mä en tiedä, nyt puhutaan jopa 80%. Ja niinhän se menee, ja sit ihmiset sairastuu ihan niin kuin sika-influenssakin oli aikanaan ja muuta. Osa sairastaa se, ettei huomaakaan, joillakin ei ole mitään oireita, joillakin sitten on vakavammat oireet siihen, tai tulee aiheutuu vakavammat oireet. Ja tätähän ei voi ikinä niin kuin liikaa korostaa, että juu, ne 70 tai 80% tulee siihen sairastumaan, ja näiden erilaisten varotoimeiden varotoimenpiteiden vuoksi pystytään välttämään se, että mahdollisimman näistä 70 tai 80% sairastuu samanaikaisesti. Eli että hoitopaikkoja riittää niille, joilla se virus sitten niin pääsee niin kuin COVID-19 tekemään vähän pahempaa jälkeen. Kyllä, kyllä. Tietenkin tämä epidemiahan näillä toimenpiteillä tulee pitenemään. Mutta joo, aika pitenee, mutta se on, niin kuin se on hanskassa enemmän. Joo, joo, ja on ollut tosi hienoa reagointia monelta valtiolta, että nyt niin kuin, että tavallaan talouskehitys ja tämmöiset asiat nyt ei ole niin tärkeitä kuin ihmisten terveys. Ja vielä loppuun yhteenvetona toi, tuli mieleen vielä toi, että se just se niin kuin toi käsien peseminen, -25%. Sitten kun sä huolehdit, kaikki pinnat on puhtaana, se on, veikkaisin, ei ole faktaa. Se on se toinen 25%.
Sitten et käy pärskimässä missään tai muuallakaan tälleen. Voit käyttää, silloin kun tämä perushygiene on kunnossa ja osaa käyttää sitä hengityssuojaa, silloin se voi tuoda sen 20% lisää siihen suojaa. Eli nyt oltaisiin sillä niin kuin 70%. Ja sitten sitä kun vielä jotenkin parantaa niin kuin just noiden kaikkien tavaroiden kanssa, niin kuin mitä tulee kämpille tai muuta, niin mä luulen, että sillä voisi päästä aika korkealle prosenttitasolle. Tämä on ihan tutkittua faktaa ja töitä sitä kummempaa. Että, niin. Ja näiden kaikkien asioiden lisäksi, mitä tässä nähdään, että tällaisia ikään kuin ulkoisia toimenpiteitä, niin omasta immuniteettisuojastaan kannattaa pitää hyvää huolta syömällä terveellisesti katsomalla, että ne vitamiinit ja hivenaineet tulee sieltä. Kehoa voi vahvistaa monella eri tavalla. Tai mun mielestä on ihana, mä en tiedä mistä tämä sana tulee, kehomieli, mutta mun mielestä se on tosi hyvin tiivistetty. Eli se meidän kehomieli saadaan kuntoon sillä, että pidetään huoli fyysisestä terveydestä ja mitä nyt kelläkin siihen sitten kuuluu, joku joogaa, toinen tekee fitnessharjoituksia, joku tekee jotakin muuta, mutta terve sielu terveessä ruumiissa, niin sehän pitää tässäkin paikkansa. Eli nämä ei ole yksistään mitään ihmeitä tekeviä asioita, mutta yhdistettynä siihen, että täällä esimerkiksi olen huomannut täällä Berliinissä, että tuore inkivääri, sitä jouduttiin jopa niin kuin kissojen ja koirien kanssa melkein etsimään, koska mulla on siis mä oon oikeasti addikti tuoreelle inkiväärille. Mua rupeaa tärisytyttää, jos mä saan mun inkivääriannosta päivässä. Ja jopa naapuri sitten laittoi mulle väliaikatietoja, että siinä ja siinä kaupassa ei ole, siinä ja siinä kaupassa ja tässäkään ei ole. Hän vielä käy tossa. Ja sitten se tuli kauhean tyytyväisenä. Se oli ennen nyt näitä rajoituksia. Niin naapuri sitten toi mulle sellaisen kunnon jöllikän sitä tuoretta inkivääriä. Tästä vielä siis noin, niin kun, täällä ohjeistaan se, että kaupasta ostetut juurekset ja tämmöiset kannattaa pestä ihan saippualla. Joo, mä oon pessyt siis ihan fairilla. Ihan kun pesisin astioita konsanaan, niin mä pesen sitruunat ja ei mennä kummiskaan siihen vauva.fi, että voinko pestä jauhenlihan. Niin. Ei sitä tarvitse. No niin. Kypsentää pitää. Mutta tää oli tässä ja toi meidän ekstramme sitten varmaan päättyy tähän ja vähän myöhemmin muihin videoihin sitten niin, ajankohtaiskuulumisiin. Mut kiitoksia, kun otit selvää näistä kaikista asioista. Kiitoksia. Heippa. Moi moi.